Tervetuloa osaan Mitä nää tiedät -podcastiin kuntayhtymäjohtaja rehtori Jarmo Paloniemi. Kiitoksia. Mitenkä se on päivä sujunut tähän mennessä? Kiitos, ihan mukavasti on sujunut. Ihan aamusta eka Teams oli Karttusen Raalin kanssa strategiastartti ja maanantaille valmisteltiin. Ja sitten oli 3 tunnin workshopi Teamsin kautta Pohjois-Pohjanmaan liiton ja kumppaneiden kanssa mietittiin koko Pohjois-Pohjanmaan alueen huoltovarmuutta. Isoja kysymyksiä, isoja asioita, mutta niinhän se kuuluukin tuossa asemassa olevalle ihmiselle. Ja tiedän, että olet hurjan kiireinen, joten kiitos, että pääsit kuitenkin tänne meidän podcastiin vieraaksi puhumaan koulutuspolitiikasta. Ei välttämättä ehkä kuulosta kaikista jännimmältä aiheelta, mutta meille me tietää, että se on mielenkiintoista ja se on monipolvista. Ja jutellaan siis siitä. No hei, tähän alkuun palataan vähän tuonne viime kevääseen. Silloin käytiin eduskuntavaalit. Ja heti eduskuntavaalien jälkeen, kun alkoi nämä hallitustunnustelut, niin yllättäen ammatillinen koulutus nousikin aika isosti framille keskustelussa. Silloin valtiovarainministeriö ja osa puolueista esitti keväällä näissä niin kuin hallitusneuvotteluiden alkulöylyissä, että tutkintoja voitaisiin muuttaa 2-vuotisiksi. Ja tästä käytiin aika värikästäkin keskustelua ja sinäkin siihen osallistut, kirjoitit muun muassa mielipidekirjoituksen Kalevaan aiheesta. Niin mitä ajattelet tästä keväisestä keskustelusta nyt niin kuin näin jälkikäteen? No siinä oli, sitä voi lähestyä 2 tavalla. Joko ymmärtää niin, että ne, jotka esitti 2 vuoden tutkintoa, eivät ymmärrä ammatillisesta koulutuksesta ollenkaan, tai sitten, että se oli tahallinen provokaatio. Ja kyllä mä oon kallistunut tämän jälkimmäisen kannalle. Eli kyllähän valtiovarainministeriön johtavat virkamiehet ja naiset tietää oikein hyvin, että ammatillinen koulutus ei ole nykyään 3-vuotinen osaamisen tunnistamiset ja erilaiset opintopolut, yksilölliset, niin mahdollistavat paljon nopeamman valmistumisen. Ja sitä paitsi ammattitutkinnot, erityisammattitutkinnot, oppisopimukset, yksikään niistä ei ole 3-vuotisia. Joten minun mielestä valtiovarainministeriö halusi tämmöistä keskusteluavausta ja se on vähän kyllä itse asiassa tyrehtynyt. No se tulehti kyllä aika täysin, että silloin keväällä siihen otettiin niin kuin vahvastikin kantaa, AMKE ry otti siihen kantaa, sinä otit siihen kantaa ja silloin sanoit tässä sun mielipidekirjoituksessa, että ehdotus kertoo sun mielestä heikosta ammatillisen koulutuksen tuntemuksesta. Joo. Onko tämä edelleen sun ajatus, että siellä ministeriössä ei tunneta niin hyvin kuin pitäisi? No joo, sanotaan niin kuin äsken totesin, että kyllä valtiovarainministeriön väki varmaan haki tiettyä provokaatiota ja keskusteluavausta, mutta ei se oikein lähtenyt lentoon, että se jäi tussuksi. No se jäi vähän niin kuin, se lätsähti niin kuin pannukakku ja asia jäi vähän niin kuin unholaan. Ja nyt meillä on sitten uusi hallitusohjelma. Niin miltä se näyttää ammatillisen koulutuksen ja osalta? No se näyttää sillä tavalla hyvältä, että tämmöistä massiivista uutta uudistusta ei ole tulossa. Niin kuin viime hallituskaudella oli oppivelvollisuuden laajentuminen, joka otettiin liian nopeasti käyttöön ja nyt sitten paikkaillaan. Ja toissa hallituksen, Sipilä-hallituksen kaudella oli nämä massiiviset talousleikkaukset, jotka otettiin hetkessä käyttöön. Rymäytettiin meiltäkin 1 vuoden aikana 16 miljoonaa euroa, mikä on massiivinen rahasumma. Niin nyt tämän tyylisiä isoja lakiuudistuksia ei ole tulossa, mutta ei se nyt ihan tämmöistä linnunlauluakaan pelkästään ole. Onko siellä sun mielestä jotain semmoisia, mitkä on selkeästi, että nämä on niin kuin hyviä, että jes, kyllä, kiitos? No kyllä tämä rahoituksen vieminen vaikuttavuuden suuntaan on hyvä asia. Mitä se tarkoittaa niin kuin käytännössä? Se tarkoittaa sitä, että kun meiltä valmistuu tutkinto-opiskelijoita ja he työllistyvät, pääsevät jatko-opintoihin, niin tällaista opiskelijoista saamme enemmän rahaa. Ja tämä on juuri oikein, koska tällä tavalla ammattiopistojen pitäisi keskittyä siihen opetukseen, joka oikeasti vie opintojen jälkeen työelämän tai jatko-opintoihin. Että eräällä ammattiopistoilla nimiä mainitsematta Suomessa on edelleen matkaa tässä asiassa. Ollaanko osassa sitten, niin kuin, jos miettii tätä uutta rahoitusmallia, niin ollaanko me millaisessa asemassa siinä? No kyllä me pärjätään siinä. Vaikeita sanoa tämmöisiä tarkempia talouslukuja, mutta kyllä me pärjätään. Meidän vaikuttavuuslukemat on hyviä. Toisaalta edelleen, juuri tuossa tänään kuulin, edelleen tuntuu siltä, että opetusministeriö ja hallitus suunnittelee rahoitusmallin jakamista siten, että oppivelvollisille ja eli näille nuoremmille ja sitten aikuisille splitaattaisiin, hajotettaisiin tämä rahoitus. Ja sitä minä en kaipaa. Se aiheuttaa lisää byrokratiaa. Eli
vähän suo siellä vetellä täällä ja toisaalta hyviäkin asioita siinä on. No nyt hallitusohjelma on julkaistu, mutta vieläkö me joudutaan vähän niin kuin täällä kentällä odottamaan, että miten ne päätökset tulee ja missä ajassa ja kuinka selkeä tämä tilanne on tällä hetkellä niin kuin sulle vaikka? No siinä hallitusohjelmassa on hyvin paljon tämmöisiä, että hallitus tiedustelee, hallitus ottaa selvää, hallitus pitää tärkeänä. Eli tuumailulauseita ja on siellä kuitenkin hyviä nostoja, siellä korostetaan huoltovarmuutta, jota me ammatillisen koulutuksen puolelta hyödynnämme siten, että sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että kun meillä on esimerkiksi kallista kalustovaltaista koulutusta, ajatellaan vaikkapa logistiikkaa, että jos meillä ei rekat, linja-autot kulje tuolla maanteille, jotka on elintärkeitä Suomen huoltovarmuuden kannalta, niin ei ole hyvä. Huoltovarmuus on katkolla siinä ja kyllä näitä hyviä asioita voisi mainita, että tämmöisen yksityiskohde, joka lopultakin yli 10 vuoden loppauksen jälkeen saatiin sinne rahoitukseen mukaan, niin osa on myös urheiluammattiopisto. Ja nyt näille tulee vakiintunut rahoitus, kun se tähän asti on ollut sillä tavalla, että vuosittain tai ei ihan vuosittain, 3 vuoden välein ollaan hattukourassa menty anelemaan tuonne opetusministeriöön Helsinkiin, että antakaa nyt niin kuin urheilulukiollekin annatte rahaa. No se on tullut strategiarahoituksen ja hankerahoituksen kautta, mutta nyt se tulee ensi vuodesta lähtien tähän ihan perusrahoitukseen ja tämä on hyvä juttu. Tämä on aivan erinomaista. Joo ja se, että Suomessa on tähän asti urheilulukiot ollut paljon paremmassa asemassa ja ammattiopiston opiskelijoita, urheilevia opiskelijoita on pidetty eri asemassa, niin se on aika erikoista, mutta nyt se korjautuu. Tämä on se plussa. Korjaantuu ja mehän oltiin vuoden 2021 ammattiurheiluoppilaitos. Kyllä. Eli kovaa työtä tehdään täällä sillä saralla. Onko tässä hallitusohjelmassa jotakin sellaista, joka yllätti sut? No kun kysyit aiemmin, että onko siinä vielä semmoisia tarkentamattomia asioita, niin hyvin paljon. Tässä näkyy se, että hallituksen muodostaminen kesti noin kuukauden pitempään kuin yleensä tähän asti. Sitten oli kesätauko ja keskustelut keskitty tähän rasismiin. Ja nyt vasta on sitten hallitus päässyt, kun sai hallitusohjelmalleen eduskunnan luottamuksen, niin opetusministerikin pääsee vasta työstään. Mutta oli siellä semmoinen yllätys, mä tätä luntta siellä lukien näin. Hallitus turvaa lähiopetuksen määrän. Se on kyllä erittäin mielenkiintoinen lause ja tavoitetila. Ja tämä nyt osoittaa toisaalta sen, että hallituksen ministerit tai oikeastaan kaikki, jotka ovat hallituksen tätä ohjelmaa ollut kirjoittamassa, ovat kuunnelleet hyvin paljon sellaisia ihmisiä ja semmoista omaa mututuntumaa tai sen pohjalta kirjoittaneet. Eli nythän lähiopetuksen määrähän vaihtelee ammatillisen koulutuksen järjestäjän välillä todella paljon, noin 26 tunnista viikossa 3-2. Meillä se on noin 30 näille oppivelvollisille, paitsi ne, jotka enemmän tukea tarvitsee, heille sitä annetaan. Ja jos sitä jonnekin mietitään, että mikä olisi sopiva määrä, en minä tiedä. Mä olen melko varma, että hallitus ei itsekään tiedä, että saa nähdä, mitä tuo käytännössä tarkoittaa. Mutta silloin, kun luvataan jotakin, niin se tarkoittaisi myös rahaa, että ilman rahoitustahan tuo ei onnistu. Tämä oli kuitenkin yllätys, että puhutaan ihan oppituntien määrästä ja niiden turvaamisesta. Joo, mielenkiintoinen yksityiskohta ja se nyt sitten selviää, että mitä se tarkoittaa. Mainitsit tuossa äsken muutama sanan, joihin heti tartuin. Puhuttiin ministeriöistä, sitten puhuttiin opetus- ja kulttuuriministeristä ja sitten puhuttiin loppaamisesta, niin puhutaan hetki loppaamisesta tai vaikuttamisesta. Sun työhön odonlaisesti kuuluu se, että sä oot yhteydessä tuonne myös meidän poliittisiin päättäjiin ja kerrot, kyllä, että miten meillä menee ja mitä me tarvitaan, niin se voi olla vähän sellainen tuntemattomampi työn osa-alue. Niin kerro vähän, että mitä se konkreettisesti tarkoittaa, kun osa-o haluaa vaikuttaa siihen, että miten tätä ammatillista koulutusta Suomessa toteutetaan? Joo, käytännön esimerkki tuosta noin 10 vuoden takaa, silloin Esko Kurvinen oli vielä oululainen kansanedustaja eduskunnassa ja hän lähetti minulle lauantai-aamuna, oli just herännyt ja lähdössä aamulenkille, hän lähetti mulle sähköposti, että onnistuuko tämän aamupäivän aikana saada A4:lla tietty ammatillisen koulutuksen kohteeseen, haettiin lisää opiskelupaikkoja ja rahoitusta. Mä vastasin, että onnistuu, puolessa tunnissa kirjoitin hänelle semmoisen ranskalaisilla viivoilla A4:n ja Esko vei sitten muiden Oulun ja Pohjois-Pohjanmaan
kansanedustajien yli puolueen rajojen tämä viestiä eteenpäin. Se itse asiassa onnistui, me saatiin lisää opiskelupaikkoja, eli se voi olla hyvinkin nopea jännitteistä. Et eduskunnassahan minä vieraille hyvin harvoin, mutta yleensä kun saan kutsun, niin mä käyn siellä eduskunnan sivistysvaliokunnan kuultavana ja silloin vien sitä viestiä, mitä milloinkin kysyvät rahoituksesta, opiskelijoiden terveystilasta on kysytty ja niin edelleen. Meidän tärkeä linkki on tämä ammatillisen koulutuksen kehittämisyhdistys AMKE ry. Se kerää jatkuvasti tietoa meitä jäseniltä ja osa on siinä iso tekijä. Meidän osaajia on erilaisissa AMKEn työryhmissä ja tätä kautta AMKE sitten kerää tietoa ja he tavallaan loppaavat asioita meidän puolesta, mutta kyllä minä tässä jokaisen hallituksen aikana, kun osa on töissä ollut kohta 17 vuotta, niin sinä aikana, mitä hallituksen opetusministeriöt on ollut, kaikki on päässyt tapaamaan. Ja tästä kiitos näille meidän Oulun ja Oulun vaalipiirin toimijoille, ei välttämättä edes kansanedustajille, vaan eri puolueiden piirinjohtajille ja muille, jotka ovat aktiivisesti olleet yhteydessä ja tuoneet ministereitä. Että viime vaalikaudella Li Andersson vieraili meidän Kivikkokankaan talotyömaalla. Se oli erittäin hyvä vierailu ja uutta opetusministeriä vierailua odotellessa. Joo, eli meidän uusi opetusministeri, niin hän on tervetullut tänne vierailemaan ja ilman muuta tutustumaan. Ja yleensäkin kaikki poliitikot, että kun ajatellaan poliitikkojen tietämystä ammatillisesta koulutuksesta, niin se on kovin ohut, paitsi sellaiset, jotka esimerkiksi meillä osaossa ovat yhtymähallituksessa, ovat yhtymäkokouspuheenjohtajia. Heidän merkitystä ei pidä aliarvioida, se on tärkeä tuonne kuntiin ja meidän tärkein omistaja on Oulun kaupunki. He vievät sitä viestiä ja minulla itselläni kuntayhtymäjohtaja rehtorina on velvollisuus viedä tietoa meidän pääomistajalle Oulun kaupungille ja muille. Ja se yhteistyö kyllä sujuu, vaikka itse sanoinkin aika hyvin. Täällä saa myös kehua. Joo. Jos menee hyvin, niin sen saa sanoa ääneen. Mitä ajattelet itse siitä sitten, että osa on, me ollaan yksi isoimmista ammatillisen koulutuksen tarjoajista Suomessa ja me ollaan vetovoimaisin Oulun kaupungin alueella suuri osa nuorista valitsee ammatillisen koulutuksen yli lukion. Minkälaiset vaikutusmahdollisuudet osaalla on tuonne päättäjien suuntaan? Minkälainen pelaaja me ollaan? No kyllä meiltä kysytään, että sitten kun ammatillisen koulutuksen suuria muutoksia tehdään, me ollaan niin iso toimija, yksi suurimmista viiden joukossa kooltamme ja niin kuin sanoit, niin vetovoimaisin isoista ammattiopistoista, niin kyllä meitä jatkuvasti sitten kysytäänkin, että mitä olette mieltä. Mutta kyllä ammatillisen koulutuksen haaste on tälläkin hetkellä ja oikeastaan tällä hetkellä entistä enemmän se, että kyllähän me noiden hyvinvointialueiden ongelmien varjoon jäädään raskaasti ja tätä on ennenkin ollut näkyvissä ja se on ymmärrettävää. Me kaikki haluamme, että hyvinvointialueet, entiset sairaanhoitopiirit jaksaa hyvin, että itse saamme hyvää terveydenhoitoa, vanhukset saavat hyvää hoitoa. Ja tämä näkyy sitten siinä poliitikoiden ydin keskittymisessä jossain määrin. Eli pitää itseä tuo esille, pitää olla äänekäs. Mm. Eli ei saa jäädä hiljaa vaan istumaan, vaan täytyy nostaa käsi pystyä, joskus ehkä sanoa ilman, että edes nostaa kättä pystyä. Se on juuri näin. Nyt tässä hallitusohjelma on tehty ja nyt aletaan vähän niin kuin odottaa päätöksiä, niin minkälaisella mielellä tämän ensimmäiseen uuden hallituksen vuoteen lähdet? No koska hallitus ei ensi vuodelle kerkiä kovin paljon oikeastaan mitään valmistele, niin vielä yhden positiivisen noston sieltä ohjelmasta. Siellä puhutaan kansainvälisestä rekrytoinnista ja nimenomaan opiskelijoiden rekrytoinnista, niin tämä on tärkeä asia ja toivoisinkin, että nykyinen hallitus pystyisi rakentamaan tämän hallituskauden aikana tämmöisen ammattiopiston ja miksei kaikkien korkeakoulujenkin tämmöisen valtakunnallisen strategian, kuinka rekrytoida kansainvälisiä opiskelijoita, ettei jokainen ammattiopisto, ammattikorkeakoulu ja yliopisto tee sitä itsekseen, koska me tarvitsemme kansainvälisiä tekijöitä, osaajia tänne tekemään töitä. Me vanhenemme siihen tahtiin. Kyllä. Jarmo Paloniemi, kiitos tosi paljon, että tulit vieraaksi podcastiin ja näitä keskusteluja varmasti jatketaan myös myöhemmin ja ehkä jopa sitten uudessa jaksossa. Kiitoksia. Mukava oli käydä.